60. 60. Ubanci. Pankissa. Želim otvoriti račun. Haluan avata tilin. Evo moje putovnice. Tässä on passini. A ovdje je moja adresa. Ja tässä on osoitteeni. Želim uplatiti novac na svoj račun. Haluan tallettaa rahaa tililleni. Želim podići novac sa svojeg računa. Haluan nostaa rahaa tililtäni. Želim uzeti izvadak sa računa. Haluan hakea tiliotteeni. Želim unovčiti putnički ček. Haluan lunastaa matkasekin. Kolike su pristojbe? Kuinka korkeat ovat maksut? Gdje moram potpisati? Mihin minun pitää allekirjoittaa? Očekujem doznaku iz Njemačke. Minä odotan pankkisiirtoa Saksasta. Evo broja mog računa. Tässä on tilinumeroni. Je li novac stigao? Ovatko rahat saapuneet? Želim promijeniti ovaj novac. Minä tahtoisin vaihtaa nämä rahat. Trebam američke dolare. Minä tarvitsen US-dollareita. Molim vas, dajte mi novac u malim apoenima. Antaisitteko minulle pieniä seteleitä? Postoji li ovdje bankomat? Onko täällä pankkiautomaattia? Gdje se novac može podići? Kuinka paljon rahaa voi nostaa? Koje se kreditne kartice mogu koristiti? Mitä luottokortteja täällä voi käyttää?